Terve vaan kaikki nettivideon katsojat. Katsokaapas miten hyvät housut löytyi Roskiksesta. Kyllä näillä nyt kelpaa vaikka jumpata. Tällainen isomahainen Outokumpu-ukko voi jumpata iloisesti täällä. Ai, 1, 2, 1, 2. Aamujumppa käyntiin. 1, 2, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 8, 10. Aamujumppa. Mikäs se on jumpatessa näin hyvillä housuilla? Nää on tosi hyvät. Löytyi muuten Roskiksesta. Kiitos oikein paljon ja toivotaan teille kaikille hyvää syksyn jatkoa.